Tervetuloa katsomaan uutta videota. Avataan 3 Prodigyn Mystery Boxia. Ekana kiekkona The Cube. 175 grammaa PA5 kiekko. 400 Dye-muovilla. Pistä kommenttikenttään minkälaisia videoita haluat nähdä jatkossa. Mystery Boxien pari. Ekana MX3. Toinen kipale. 400 muovia. Ja kolmas MX3 vielä siihen mukaan. Sitten tuleekin A3. 400 muovilla sekin. Ja toinen kipale A3. Sitten tulee Seppo Paju D1, D2 ehkä, D1, en tiedä. Nätillä Dye-kuvioinnilla. Sitten on H3. 400 muovilla. Nättihän se on kuin mikä. Sitten on D2 Pro. 400 muovilla. MX3 400 muovilla. Ja viimeisenä F5 400 muovilla Seppo Paju Edition. Sitten päästäänkin Prodigy Misprintti and Second Mystery Boxin pari. Ekana F-Model US misprinttinä. Sitten on D1, D2, en tiedä. Pieni kupu. Sitten on A2 X-Outtina. Sitten onkin D2 Pro. Misprinttinä taas. Ja PX3 misprinttinä 300 muovilla. Sitten pikkusen vähän pyörittelyä joo. Kiitos kun jaksoit katsoa videon tänne asti. Tykkää, seuraa ja kommentoi mitä haluat nähdä ensi videossa. Se on moi!